Pieni saari Kanadassa Atlantin valtamerellä, 170 kilometriä Nova Scotian rannikolta, Sable Island tunnustettiin vuonna 1977 muuttolintujen turvapaikaksi. Vuonna 2008 kansalliseksi luonnonsuojelualueeksi muuttuneella saarella asuu villihevonen, jolla on epätyypillisiä ominaisuuksia, hiekkasaaren hevonen. Ajan myötä tämän noin 500 hevosen populaation muotoutui sen erityisen vaikea ympäristö. – 1800-luvulta 1900-luvulle sitä uhkasi sukupuutto. Tuolloin hevosia vangittiin lähetettäväksi mantereelle, saaristolaisten pitämänä tai teurastettuna lihaksi. Monien lasten aloitteesta tuolloinen pääministeri John Diefenbaker, joka vaikutti lähestymistavasta, puuttui asiaan estääkseen ihmisten puuttumisen hiekkasaaren hevonen toimintaan. Hyväksytty laki on yksiselitteinen, ja siinä määrätään, että henkilöllä on oltava kirjallinen lupa ennen kuin hevosen häirintää, ruokintaa tai mitään tekemistä hevosen HIEKKASAAREN:n kanssa. Hän on niiden hevosten jälkeläinen, jotka Thomas Hancock Bostonista lähetti saarelle vuonna 1760. Viimeksi mainitut olisivat ne, jotka britit karkoittivat vuodesta 1755 lähtien. Näiden hevosten joukossa oli luultavasti andalusialainen, nimittäin puhdasrotuinen Espanja- ja Lusitano-hevonen, Bretonihevosen ja Normannin hevonen, jotka sitten ristittiin Espanjan Bab-hevonen kanssa. Sitä risteytettiin myös muiden rotujen orjien, kuten hidas kypsyys, Clydesdalen hevonen ja Englannin täysiverinen kanssa 1800-luvun ensimmäisellä puoliskolla. Se muistuttaa pientä ratsastushevosta, vaikka sitä pidetään yleisesti ponina. Tällä villihevosella on kompakti runko, joka inspiroi kestävyyttä ja kestävyyttä. Sen turkki on yleensä ruskea tai musta, joskus kastanja ja harvemmin harmaa. Hän on 1,30–1,42 m pitkä ja painaa 300–360 kiloa. Tämä maalaismainen hevonen osoittaa säästäväisyyttä ja vastustuskykyä. Vaikea käsitellä luonnossa, siitä tulee tottelevainen kesytettynä. Sitä käytettiin aiemmin kevyeen vetoon, kuljetukseen ja virkistysajoon, mutta nyt sitä käytetään matkailukohteena. Sitä kasvatetaan lähes yksinomaan hiekkasaari Quebecin maakunnassa Nova Scotian maakunnan kaakkoisosassa Kanadassa, sen kotimaassa. Mitä hevosia näyttää olevan myös Yhdysvalloissa. Vuodesta 1960 lähtien, jolloin se oli suojattu ihmisten vuorovaikutukselta, hiekkasaaren hevonen on jätetty omiin käsiin ja luonnonvalinnan alaisena, jossa karjan talvet pysäyttävät lauman nopean kasvun.